Orippään vuoden 1918 luokkasodan punaisten muistomerkki sijaitsee Orippään hautausmaalla. Vuonna 1990 pystytetty muistomerkki on puna yksinkertaisella jalustalla seisova pystykivi, jonka muut sivut on jätetty karkean hakkauksen jäljiltä siloittamatta, mutta etusivu on kiillotettu. Muistomerkin yläosaan on kaiverrettu vuosiluku 1918. Vuosiluvun alle on kaiverrettu teksti vakaumuksensa puolesta kuolleiden muistolle luokkasodassa menehtyi vähintään 58 oripääläistä punaista. Heistä suurin osa kuoli Hämeenlinnan, Lahden ja Tampereen vankileireillä nälkään, tauteihin ja teloituksiin.